vuotta noin. Tehdäänkö sillä tavalla, että jos opiskelija saisi niin esittää teille pari semmoista kysymystä, niin vähän mietitään, että minkälainen kyllä, joo, ihan tämmöinen hyvän mielen kysely, vai ei tarvi yhtään jännittää? Tätä ei tarvi jännittää yhtään. Mikäs vuosi nyt on? 2020hän se on. Selvä juttu. Mikäs vuodenaika tuolla ulkona on? Syksyltähän se vaikuttaa. Muistatteko Helmi, mikä päivä tänään, monesko päivä tänään on? Onko se 5. päivä? Joo. Mitäs kuukautta nyt edellään? Oliko se elokuu? Joo. No, tämä riittää tällä kertaa, että annan tuon. Eikö se hyvin mennyt? No, vähän huomaan, että on tuossa pikkusen siinä muistissa semmoista, että tämmöiset asiat tuppaa unohtumaan, mutta oletko itse huomannut muuten, että arjessa tuli semmoisia hetkiä, että et muista jotain? Ei ole kyllä ollut. Joo. Katoin, että sulla on täällä tämmöisiä kuvia, että haluatko näyttää, ketä täällä on? Joo. Nämä ovat minun lapsenlapsiani. Tultiin tosiaan tarkastelemaan, että miten hyvin sinä, Helmi, täällä kotona pärjäilet, että ihan tämmöinen rutiininomainen käynti, mutta vähän katellaan ja kysellään kuulumisia. Ja tässä mietin semmoista, että olisiko teille itselle ok, jos tehtäisiin vaikka viikon päästä uusi käynti? Se sopii. Joo. Voitte tulla käymään. Minä keitän kahvit. No, kahvia me ei tarvita, mutta voidaan kyllä. Kyllä me voimme juoda, jos sitä on tarjolla. Joo. Mutta sitten, juuri näin, eli nyt me tässä tehtiin tämmöinen vähän lyhyempi käynti ja oli se tarkoitus, että ensi viikolla tultaisiin sitten yhdessä käymään ja teidän tytär olisi sitten tässä mukana. Että meidän pitäisi vielä soittaa teidän tyttärelle, mutta tuntuuko, että haluaisit itse tässä soittaa vai soitetaanko me? Te voitte soittaa, me soitellaan sitten niille. Selvä juttu. Tuo minun ohjaaja voi varmaan soittaa, kun itseä vielä vähän jännittää nämä puheet. Paljonko tämä maksaa? Tämä on tuolta, täytyy vielä tarkastaa tuolta maksujärjestelmästä. Maija Muttinen. No hei, me olemme täältä kotisairaanhoidosta ja olemme tässä juuri teidän äitillä tässä kotikäynnillä vähän kartoittamassa tätä tilannetta, kun tehän olitte meihin yhteydessä. Kyllä. Kyllä. Ja tässä vähän semmoinen huoli nousi kyllä, että vaikka hän fyysisesti tuntuu olevan oikein hyvässä kunnossa, mutta että ei vähän tehtäisi laajempaa kartoitusta, niin pystyisittekö ensi viikolla minä päivänä olemaan vaikka meidän mukana tässä näin ja voitaisiin yhdessä vähän miettiä, että mikä olisi se oikea ratkaisu teidän äitille. Kyllä, minulla on lomaviikko just ensi viikolla, hyvin onnistuu. Aivan.